Hyvää iltaa kaikille. Tässä oli vähän hyviä muistoja menneistä ajoista. Katsotaan, onko tullut lisäväkeä. Ei ole. No, ei se mitään. Aloitetaan sitten tänä torstai-illan ohjelma. Ja ennen kuin pääsen asiaan, niin jälleen kerran se sama pyyntö, että jos teillä on omia kysymyksiä, niin kirjoittakaa ne tänne heti alkuun, että mulla olisi enemmän aikaa sitten löytää ne vastaukset ja saataisiin kaikki tärkeät asiat alta pois. Niin, mitähän tänään olisi sitten kerrottavaa, niin ehkä mä katsoin juuri, että onko viime hetken muutokset, mitä on tehty meidän lisensseihin ja niihin paketteihin, että onko niistä tullut jo vahvistukset tai kirjalliset versiot myös. Valitettavasti ei ole vielä, että sitä syystä en voi näyttää, enkä nyt ruvennut niitä piirtämään itse paperilla, koska kuitenkin aika lyhyen ajan sisällä kaikki nämä muutokset varmasti saataan kotisivulle ja siellä PDF-muodossa myös omien käyttöön, mutta ihan ensiksi, kun mennään muihin asioihin, haluaisin muistuttaa kaikkia, että jotka on mukana ollut jo vähän enemmän tai sitten on hiljattain rekisteröitynyt, niin tärkeä asia pitää hoitaa heti alussa, eli viimeisten parin viikon sisällä, eli lähettää omat dokumentit. Eli se tarkoittaa sitä, että ihmisten pitää näyttää firmalle, kuka te olette. Sitä varten tarvitaan kahta dokumenttia. Yksi on joko passi tai IT-kortti ja siitä skannattu kopio. Ja toinen on lasku tai joku pankkitiliote, missä on sun nimi ja kotiosoite. Sama, mitä sulla on kirjoitettu tänne oman profiiliin. Ja ne pitää lähettää, tai oikeasti niitä ei lähetetä, vaan niitä täältä kotisivulta pystyy laittamaan heti supporttiin. Ja sinne pitää lähettää sitten ne kummankin dokumentin skannatut kopiot. Ja muistutukseksi vielä lisäksi, että silloin kun niitä dokumentteja lähetetään, niin siellä on myös toinen rivi, minne pitää kirjoittaa kummankin dokumentin numero. Eli itse numero pitää myös kirjoittaa sinne toiselle riville, ja näin ollen, vaikka se numero on dokumentissa nähtävänä, niin se kuitenkin pitää kirjoittaa, muuten niitä ei lasketa. Ja se on asia, mikä pitää hoitaa parin viikon sisällä viimeistään, koska muuten tili osittain suljetaan, ja silloin kun halutaan jotain ostaa tai tulee joku hyvä tarjous, ja dokumentit ei ole kunnossa, niin valitettavasti ostoja ei pysty tekemään. Eli monelta henkilöltä on jäänyt jo ostot tekemättä juuri samasta syystä. Eli katsokaa, että kaikki kotiosoite, sähköpostit, varmasti toimiva sähköposti olisi. Ja kaikki ne asiat, jos siinä tarvitaan apua, niin sitten voitte ottaa yhteyttä, mutta teidän back-officeissa löytyy myös kaikki ohjeet, miten niitä dokumentteja lähetetään, ja mä laitan sen linkin vielä, että eli se on sellainen linkki kuin Building Machine Beta, ja siellä on kaksi niin kuin alasivustoa, on videotutorial, eli se tarkoittaa, että videomateriaaleja, ja sitten on marketing support, mistä löytyy kaikki tarvittavat tiedostot, missä löytyy kaikki tuki bisneksen tekemistä varten. Eli Building Machine Beta, teidän kotisivulla, sieltä vasemmalta valikoimasta löytyy semmoinen paikka, ja sen alla on sekä videomateriaalit sekä marketing support, mitä pystytte käyttämään oman tarpeeksi. Sieltä löytyy tietysti palkkiojärjestelmät, kaikki nämä esittelyt, mitä olemme katsonut, kaikki löytyy sieltä, ja niitä päivitetään aina
kun ohjelmia on uudistettu tai muutoksia tulee, niin jos vaikka joku on siellä kerran käynyt joskus ja latannut sieltä ohjelmat, nyt voi olla, että tänään siellä on ihan uudet ohjelmat tai päivityt ohjelmat, että niitä on aina järkevä käydä katsomassa. Ja myös runsaasti video-ohjeita, että miten sivua käytetään, löytyy sieltä. Näin, se oli ensimmäinen asia. Nyt toiseksi, ehkä mennään siihen kysymykseen, mistä on ollut silloin tällöin puhetta. Ja oli myös joko eilen tai tänään, en muistana, aikaa meni niin nopeasti. Se on se, että firmaa joko syytetään tai epäillään petoksesta tai siitä, että se on laiton, että se on pyramidi ja kaikkea muuta vastaavaa, niin siihen löytyy pari erittäin helppoa ja konkreettista vastausta. Ensiksi, mä katson, että tämä ei ole nyt se ohjelma, mitä mä halusin näyttää. Se on Payplan juuri, mä pitää näyttää toista juttua. Niin se, että firma on menossa kahteen pörssiin sekä Lontooseen että seuraavuoden alussa myös New Yorkin pörssiin. Ja se tarkoittaa sitä, että tämän toiminnan on pakko olla 101% laillista, muuten se ei millään olisi mahdollista. Sehän on ihan selvä fakta. Ja Lontoon pörssin meno on periaatteessa vain sinettiä vaille. Firmalla on pörssi, toimisto, osoite jo olemassa. Kaikki paperit, viralliset paperit, kaikki on jo kirjoitettu pörssifirman tunnuksilla. Eli se on vaan nyt sen sinetin laittaminen siihen silloin oikeaan aikaan, kun se firmalle juuri sopii. Se on vaan ainut asia, mikä on jäänyt tekemättä. Ja toinen tärkeä juttu on se, että firma on myös teessään jäsenyyttä hakenut. Ja se jäsenyys on hänelle annettu. Ja sitä jäsenyyttä nyt juuri ollaan, sanotaan näin, kirjoittamassa paperilla, että tekemässä sitä virallista. Ja se tarkoittaa sitä, että TSA on jäsenyys, se on Direct Selling Association, eli yhdistys, mihin kuuluu suoramyyntifirmat, mutta vaan ne firmat, jotka on läpäissyt kaiken vaativimmat tarkastukset ja firmat, joka vastaa kaikkiin sääntöihin, mitä koskee suoramyyntifirmoja, ne on erittäin tiukat säännöt sekä firman kannalta että sen asiakkaiden ja partnereiden suojaamiseksi tehdyt säännöt. Ja jos siellä listassa on vain 200 firmaa ja meidän firma on yksi niistä, niin eipäs tässä enää paljon sen enempää tarvi puhua, että kysymyksessä on erittäin vakavasti otettu ja täysin laillinen projekti. Se on niin kuin se tärkein juttu, mikä on hyvä tietää ja sanoa kaikille. Ja sitten vielä semmoinen asia, mikä itsekin vasta löysin tai mulle näytettiin, on se, kuinka kovasti firmaa arvostetaan jo suoramyyntifirmojen, toisten suoramyyntifirmojen keskellä. Eli World on tällä hetkellä päässyt koko maailmassa sijalle 8, missä on sitten myös listattuna kaikki muut parhaat 100 parasta suoramyyntifirmaa. Ja jos sitä listaa myöhemmin katsotte, niin sieltä löytyy nimet, jotka on ollut markkinoilla vuosikymmeniä ja näin poispäin. World on aktiivisesti ollut markkinoilla alle, sanotaan tasan 1,5 vuotta, ja se on jo noussut sijalle 8. Eli nämä on tärkeät asiat tietää ja laittaa heti niin kuin pöydälle faktat, mistä on kysymys, että se, joka
kuluttaa aikaa roskapuheella, niin joko hän sitten ymmärtää tai jos ei ymmärtää, niin sen kaverin voi vaan sivuttaa ja unohtaa koko juttu. Näin ollen tuli ne asiat tässä esillä. Nyt, juu, okei, otetaan, onko tullut niitä kysymyksiä. Tässä ei ole vielä tullut, niin jatketaanpa sitten. Aurinkopaneelit on ollut viime hetkellä yksi tärkeimpiä tuotteita, sanotaan ehkä tärkein melkein tuote, mitä firmassa on myyty. Jos katsotte powerplus.com-sivustoa, niin näette, että paneeleja ostetaan melkein joka parin minuutin välein, että niitä otetaan tosiaankin paljon, koska nyt vasta ihmiset alkaa ymmärtämään, kuinka todellisesta asiasta on kysymys, että semmoinen oikeasti olemassa, että se toimii, että se maksaa. Ja kaiken lisäksi sen kaikki riskit meillä kattaa vielä vakuutusyhtiö, erittäin tunnettu sellainen, niin todellinen maailma on alkamassa, niin kuin on alkanut ymmärtämään tätä juttua, ja monet tiimit on nopeasti kehittymässä ja täyttämässä vaatimuksia, että pääsee mukaan seuraavan keväällä tapahtuvan Diamond Life Tourin Dominikaanissa tasavallassa, erityisesti juuri ne, joka niiden tiimien, ne tiimit kasvoi, jonka johtaja tai joku oli mukana Brasiliassa. Eli tarkoitus on myös itse mennä sinne Dominikaaneihin maaliskuussa, ja sitä varten nyt tässä ollaan tekemässä töitä. Ja niin kuin firma itsekin ennustanut, niin aurinkopaneelit tulee olemaan se tärkein, todennäköisesti yksi tärkeimpiä, jos ei tärkein toimiala koko firman, no, koko firma, jos laajalti katsoo, niin koska ensiksi ihmisillä se on varma tuote, se ei maksa heille mitään siinä mielessä, että se on tuote, joka antaa heille rahaa. Tietysti se maksaa alussa, kun ostaa, mutta se palauttaa ne rahat moninkertaisesti. Toiseksi, koska yksi osto on suht koht iso numero, niin se antaa paljon pisteitä ja palkkioita, ja näin ollen tällä pystyy erittäin hyvin kehittämään tätä myös liiketoimintaa tässä. Ja niin kuin oli puhetta, myös on jatkettu tätä promootiota, joka on monta viikkoa jo ollut päällä, ja siitä syystä, se on, olisiko, katsotaan missä se on, sitä syystä vielä nyt tiistai-aamuun asti on juuri nämä palkkiot jaossa, ja se vielä sitten myös auttaa ihmisiä niin kuin pätevöitymään helpommin ja tietysti ansaitsemaan parempia viikkopalkkioita, koska tosiaankin bonukset on nyt kovasti korkeammat kuin ne on yleensä. Eli on erittäin järkevä käyttää hyväksi viimeistään tiistai-aamuun asti niitä pysty käyttämään. Ja jos joku haluaa paneelin hankkia itselleen, niin se on aina järkevämpi ensimmäisen paneelin jälkeen. Seuraavat ostaa jonkun muun oman perheen jäsenen nimissä oman paikan alapuolelta, niin silloin nämä kyseiset palkkiot, mitä tässä näette, niin ne jää kaikki perheelle, ja näin ollen aurinkopaneelin kustannukset on vieläkin pienemmät kuin mikä se listahinta on. Eli tässä varmasti sitä palkkiojärjestelmää juuri pitää käyttää oikein hyväksi, koska näin säästätte selvää rahaa. Ja jos jokainen säästää rahaa tässä, niin siitä säästämisestä tulee kovasti liikevaihtoa, ja se on se, mistä maksetaan. Eli se on se perusjuttu, miksi joissain tiimeissä, maissa tehdään erittäin kova tulosta, koska ihmiset ymmärtää matematiikan päälle, ja sitten toisissa joko sitten vielä ei ymmärretä, tai ehkä joku ei usko, että tämä järjestelmä tosiaankin voi toimia ja on aito ja oikea. Okei. Firmalla oli tarkoitus jo viikko sitten
aloittaa sivujen päivitykset. Niitä on nyt vähän lykätty, koska siellä tehtään taustatöitä ja todennäköisesti ätkäs ja sekä ätkäs että kaikki sivustot päivitetään nyt viikon parin päästä, mutta tietysti siitä ilmoitetaan sitten, kun se asia tapahtuu, eli jos tulee uudistuksia tai jotain pieniä häiriöitä, niin se voi olla ymmärrettävä, kun aika isot määrät tietoja nostetaan yhdestä järjestelmästä toiseen, mutta kun se on käynyt, kun se on tehty, niin varmasti kaikki tapahtuu meillä paljon paremmin ja me hyödymme siitä kaikki. Tulossa on vielä uusi puhelin sovellus eli appi PowerClouds app, mikä tuo kaiken PowerClouds-tieton sun kännykkään suoraan. Eli jos sulla on oma aurinkopaneeli, niin sä näet sieltä suoraan, kuinka paljon se tuottaa rahaa, kuinka paljon se tuottanut sähköä, säästänyt luontoa. Ja sieltä näkee myös kaikki muut siihen projektiin koskevat tiedot. Ja sillä on erittäin helppo esittää tätä liiketoimintaa kenellä tahansa, koska kaikki tieto on siinä, numerot liikkuu reaaliajassa, ja näin ollen se on toimivan järjestelmän katsominen. Se olisi niinku pöytän takana operaattori, missä numerot juoksee, ja jos sellaista ohjelmaa esität kavereille, niin varmasti se myy paljon paremmin kuin ehkä nykyinen sivusto, mikä sinänsä ei ole myöskään yhtään huono, mutta siellä on päivityksiä kovasti tulossa. Joo, no mitähän vielä olisi tässä kerrottava. Varmastihan teillä on kysymyksiä. En ihan usko, että kaikki asiat on jo ihan selvää, että ei ole yhtään mitään kysyttävää, että jos on, niin laittakaa varmasti tiedot tai kysymykset tänne, niin saatan niihin vastaukset. Puhelimet, joka oli myynnissä pari viikkoa sitten, noin viikon verran alehintaan, pitäisi tulla kohta takaisin. Eli firma tiedottaa siitä, että joku uusi kampanja käynnistetään, että jos jollakin on jäänyt ostamatta, niin varmasti kohta niitä vielä pystyy jälleen kerran ostamaan, mutta se hinta sitten myöhemmässä vaiheessa nousee, eli 230 plus postikulut ja verot ei ole listahinta, se on juuri alehinta, millä sitä kohta jälleen meillä tarjotaan. Ja rahan siirroista tässä, jos nyt jo ostoja ollaan sitten tekemässä, mikä tahansa ostoja, niin täällä pystyy maksamaan periaatteessa niin kuin kolmella eri tavalla, aika monella eri tavalla. Tietysti yksi on aina se, että ostat omalta tililtä, maksat joko pankkikortilla tai suoraan pankista. Suoraan pankista tarkoittaa sitä, että verkkomaksut, oliko se järjestelmä, että jos sun pankki on siinä verkkomaksut järjestelmässä, niin sieltä tehty maksu tulee perille saman tien, eli ilman viiveitä, mikä tarkoittaa sitä, että ei ole väliä, joko maksat luottokortilla tai verkkomaksut pankkitililtä, niin maksu hoituu reaaliajassa, eli se ei tule pari päivää myöhässä. Maksaa voi kenen tahansa luottokortilla tai kenen tahansa pankkitililtä, että perheen sisällä ei ole tärkeää, että juuri omalta tililtä maksettu. Se voi olla jopa kaverin luottokortti tai pankkitili, jos olette sovinut, että kenen tililtä maksetaan tai ehkä kenelle tämä tavara tulee. Toinen vaihtoehto on maksaa sillä rahalla, joka on ansaittu tässä palkkioina, työnä, ja sitten voi ostaa tuotteita. Ja jos olette lisenssin omistaja tai aurinkopaneelin omistaja, niin teillä on myös kultaisia pisteitä. Ja yleensä kaikki tuotteet, paitsi tietysti tarjoustuotteet, niin siinä pystyy käyttämään myös niitä kultaisia pisteitä jonkun verran.
Eli sen verran saatte sen tuotteen tai palvelun halvemmin. Esimerkiksi kuukausi aktivointi, joka maksaa $45, niin siinä pystyy käyttämään aina 3 pistettä per jokainen osto, ja näin ollen totellinen hinta on $42. Mutta tämä puhelin, joka nyt tulee tarjouksena myynti, niin koska se on jo muutenkin tarjous, niin siinä niitä kultaisia pistettä ei pysty käyttämään. Sitten, jos itsellä ei ole tilillä raha, mutta jonkun toisen World-tilillä on raha, niin pystytään siirtämään kenen tahansa kaverille täältä raha myös silmän räpäyksellä, mutta siitä vaan velotetaan 2,5% tai minimi $1. Mutta jos joku on ansainnut rahaa ja haluaa sen ulos, niin voi siirtää kaverin World-tilillä ja sieltä sitten jälleen kerran pystyy maksamaan ja ostamaan mitä tahansa. Ja viimeinen erittäin hyvä vaihtoehto on käyttää lahjakortteja. Ja juuri nyt siinä päästäkin tähän tärkeimmän muutokseen, mikä firma on hiljattain tehnyt. Eli firma 2 viikkoa sitten on tehnyt muutoksia lisenssipaketteissa ja masterpaketin sisältö on nyt muuttunut. Ja se on nyt muuttunut näin, että affiliate license, affiliate lahjakortit, mitä oli ennen siinä paketin sisällä, ne on otettu pois ja niiden tilalle on tullut uudet lahjakortit ja niitä sanotaan se nyt oli Smartback lahjakorteksi, juuri Smartback, en ole vielä tottunut siihen sanaan. Vaikka tämä esittely, tämä slide, mikä täällä on, ne on nämä pikkuset vanhat. Ennen se oli Partnerback, niin nyt sen tilalle on tullut Smartback, hinta on tasan $100. Ja tietysti se, mikä pitää sisällä, on nyt muuttunut. Eli sen Smartbackin sisällä on jokaisella, tai anteeksi, Masterpackin sisällä on jokaisella 5 Smartpack-lahjakorttia. Ja miksi se on hyvä? Se on juuri siitä syystä, että kun sulla on siinä 5 lahjakorttia, niiden yhteisarvo on $500. Jos olet myynyt ne lahjakortit pois, sä olet palauttanut $500. Eli melkein omat rahat. Tietysti jos 5 lahjakorttia on myyty pois, niin sä olet ne henkilö kirjannut, niin sä olet tienannut jo sponsoripalkkioina ja pisteinä myös toiset noin $500. Eli sä olet ansainnut 2 kertaa sen verran, mitä olet maksanut. Ja Smartback on niin kuin ensimmäinen askel kohti sitä master-lisenssiä. Eli uusi henkilö, joka haluaa ostaa lisenssin, niin hän voi ostaa sen ensimmäisen Smartback-lisenssin sinulta maksamalla sen $100 sulle. Ja jos hän 30 päivän sisällä korottaa masteriksi, niin hän maksaa vain sen $500 hintaeron ja saa täyslisenssin. Näin ollen, jokainen, joka lähtee aktiivisesti mukaan, ne tekee yleensä 4-6 jäsentä ensimmäisen kuukauden parin sisällä, niin ne on myynyt omat Smartback-lahjakortit pois ja palauttanut melkein kaikki rahat, mitä se on laittanut kiinni tähän lisenssiin. Ja näin ollen sen lisenssin todellinen arvo on Se on arvokkaampaa, paljon arvokkaampaa kuin miltä se, sanotaan näin, että se ei maksaa sitä, mikä sä olet siitä maksanut, että se on lahja firmalta sinulle, siellä on paljon rahaa sisällä, siellä on hyviä tuotteita, palveluita, mitä pystyy käyttämään heti ensimmäinen kuukausi ilman mitään, että pitäisi maksaa. Tietysti kaikesta tärkein on se, että liiketoimintamahdollisuus annetaan sulle sen lisenssin lisäksi, ja se on juuri se kaikesta tärkein ominaisuus, koska se paikka sillä on arvoa, jos sitä kehittää ja rakentaa, niin se voi tulottaa sulle ensimmäisen vuoden aikana vähintään 1000, mutta jos tekee enemmän, niin 10 000, ja jotkut on tiennyt jopa 100 000 ensimmäisen vuoden aikana. Kuulit oikein, 100 000 ensimmäisen vuoden aikana, ja se on tietysti itsestä kiinni, mutta kun tämä projekti varmasti on tarkoitettu 10 vuosia eteenpäin, niin sen lisenssin osto on juuri se
se mahdollisuus, se liiketoimintamahdollisuus, mitä annetaan, että se on se arvokkain asia, mitä tästä saa mukana. Siitä syystä en itse lähtisi melkein millään hinnalla oma paikkaa myymään pois, koska yli vuoden olen sitä rakentanut ja aina enemmän ja enemmän se rupeaa tulouttamaan, koska ihmisiä tulee mukaan ja liikevaihto kasvaa ja se on juuri tämän projektin perustarkoitus. Ottaa toisia saman toimintaan mukaan, opettaa ja yhdessä siitä saataan enemmän irti kuin yksi. Ja näin ollen tämä Smart Pack on hyvä ratkaisu, koska jokainen, joka lähtee mukaan, niin se aloittaa aloittaa helpommin maksamalla sen satasen kaverille ja sitten korottaa parin päivän, toivottavasti viikon sisällä, maksaa vaan sen $500 ja saa täyslisenssin. Ja toki sen 500kin voi esimerkiksi sponsori, jossa on jo ansainnut rahaa, maksaa omasta pussista ja kaveri voi jälleen maksaa rahaa sulle takaisin. Eli näin ollen ei tarvitse käyttää pankkisiirtoja eikä pankkikortteja siksi, että esimerkiksi saisi tästä rahaa ulos. Tämä on erittäin järkevä ja paljon etullisempi ratkaisu, koska sieltä ei pankki ei velota mitään ja sä saat rahat paljon nopeammin ulos ja uusi henkilö lähtee mukaan ja samalla vielä tienaa sullekin lisärahaa. Tämä Smart Pack-muutos on ollut erittäin hyödyllinen ja firman tulokset näyttää, että kasvua tulee siitä, että näin on tehty. Tosiaankin toivotan, että kohta firma myös päivittää nämä materiaalit tässä ja siitä syystä en nyt rupenut niitä tänään piirtämään, koska se on vain lyhyenään kysymys, kun nämä ohjelmat tässä on myös päivitetty. Niin, mitä mä pystyisin vielä nyt kertomaan, mistä olisi hyötyä, niin vieläkin kuuntelen tässä teidän palautetta ja kysymyksiä, koska mä voisin itse puhua tunteja ja tunteja, mutta ehkä parempi on puhua siitä, mikä nyt tällä hetkellä mistä olisi eniten apua. Ätkäs siellä vielä siitä sen verran, että tietysti nyt jokainen, joka on tässä sen lisenssin hankkinut, niin pitäisi varmasti käyttää tätä Ätkäsiä, koska sehän on ilmainen tuote. Aina kun sä vastaat siitä, siihen saat 1-2 senttiä per puhelu tai tekstiviesti. Ja jokainen, joka on sun tiimissä, niin jos hän on myös masterlisenssin omistaja, niin sä saat siitä dollarin joka viikko, kun se pitää sen ohjelman aktiivisena puhelimessa. Eli kuvittelkaa nyt, että tämä on ohjelma, mistä kukaan ei ole maksanut yhtään senttiä, mutta jokainen tienaa rahaa. Ja jos sulla on tiimi, isompi tiimi, niin sä tienaat vielä enemmän rahaa. Tämä on aitoa pysyvää tulon lähdettä, mitä ei tarjoa vielä yksikään muu suoramyyntifirma niin paljon kuin minä olen kuullut. Ja tämä Ätkäs on vielä beta-testivaiheessa. Sen pitäisi nyt olla viimeinen testierä. Ja seuraava, sitten kun se julkaistaan, niin tulee olemaan jo lopullinen versio. Ja siinä lopullisessa versiossa tulot kasvaa moninkertaiseksi. Eli yhdestä mainoksen katsomisesta voi saada jopa 5 senttiä. Nyt saa yleensä 1, joistakin 2. Eli tämä Ätkäs rupeaa tulottamaan itselleen paljon enemmän. Ja siinä vaiheessa, kun tämä avataan kaikille, niin myös ilmaisjäsenet pystyy kirjautumaan mukaan. Niitä tietysti tulee olemaan isoja massoja. Ja ne tulee kaikki sun verkostoon. Ja silloin sun myös verkkopalkkiot nousee paljon isommaksi, koska myös jokaisesta ilmaisesta asiakkaasta, joka kirjautuu sun verkkoon, sä saat joka viikko rahaa, vaikka kukaan ei ole maksanut yhtään senttiä mistään. Päinvastoin heille maksetaan. Eli se tuntuu vähän niinku ei järkevältä ratkaisulta niin maalikon näkökannasta katsoen, mutta näin se vaan on, että ei tarvi maksaa
mutta rahaa saat silti. Ja sitä nyt olisi hyvä esittää kavereille. Ja tietysti sinä päivänä, kun ätkä savataan koko maailmalle, niin enemmän hyötyy ne, kenellä on valmis organisaatio omista partnerista. Koska sehän on ihan selvää, että jos yksin mennään näyttämään kavereille, että nyt jokainen voi tulla asiakkaaksi ja ansaitaan tässä pari, kolme, neljä kymppiä per kuukausi. Mutta jos sulla on 100 ihmistä, joka tekee saman ja 100 ihmistä hakee lisää uusia asiakkaita sun verkkoon, niin tulot nousee kymmeniä ja satoja kertoja nopeammin. Eli ehkä se ei tuntu, se ei tunnu niin isolta rahalta nyt tässä alussa, kun tässä tienaa ehkä pari dollaria tai 10 dollaria kuussa, mutta se on vasta ihan alku ja tämä ohjelma ei ole vielä lopullinen versio, mutta joku päivä jotkut tienaa satoja ja tuhansia ja ohjelmasta, mistä kukaan ei ole maksanut mitään, niin se sitten jatkuu ja jatkuu erittäin pitkään, mutta ätkäs ei ole se päätypiste tässä bisneksessä, mutta ätkäs on tämä koukku, jos näin voi sanoa, mihin ihmiset jää kiinni. Ne tulee katsomaan, että miten se ilmainen mainosjärjestelmä toimii. Sitten ne huomaa, että tässä on paljon isompi bisnes takana ja jotkut tulee ostamaan lisenssejä, jotkut tulee ostamaan tuotteita, jotkut tulee ostamaan puhepalveluita ja näistä asiakkaista tulee meille partnereita ja asiakkaita, joka kuluttaa rahaa ja tekee meille liikevaihtoja, mistä me tienataan. Eli AdCast on erittäin, erittäin nerokas markkinointiväline juuri meille ja siitä syystä on se järkevä nyt jo rakentaa pikkuhiljaista AdCast-tiimiä, koska sieltä tulee ne ihmiset sitten sun verkkoon myöhemmin. Jälkeen se kuulostaa alussa aika pieneltä summalta, että mitäs tässä mennään ansaitsemaan pari euroa tai dollaria viikossa tai parikymmentä, mutta se on se, mistä se kaikki lähtee, koska se ei maksa kenellekään yhtään mitään. Ja jos joku ostaa sen uuden puhelimen, niin tämä AdCash ja myös ilmainen soitto-ohjelma SoftSim on sinne jo esiasennettu ja sitä pystyy saman tien heti käyttämään. Tietysti näin pystyy sen lataamaan jokaisen Android-puhelimen nämä AdCash-ohjelmat, mutta siellä omassa puhelimessa, oman firman puhelimessa se on heti sisään rakennettu ja se on muutenkin erittäin hyvän näköinen ja hyvä puhelin myös. Mutta tosi on, että isot rahat tässä kuitenkin tulee niistä tuotteista, mitä ostetaan ja yksi tärkein tuote on juuri tämä master-lisenssi eli master-pack, koska se antaa sen myyjälle myös hyvän suoramyyntibonuksen, fast start-bonuksen, niin kuin tässä kuvassa oli, niin tässä voi ansaita satoja dollareita yhdestä myynnistä ja myös pisteitä tulee lisää. Ja jos sitä tuplataan, sitä myyntiprosessia, eli otat vain 2 mukaan ja jatketaan siitä eteenpäin ja eteenpäin, eli näin ja näin, niin siitä kertyy nämä palkkiot, mitä tässä taulukossa voit itse katsoa. Eli tämä on ihan tosiaankin oikea esimerkki, mitä tapahtuu, jos nyt on marraskuu, olet juuri aloittanut, ostanut lisenssin, vaikka sen master-lisenssin, ei mitään muuta. Ja otat 2 kaveria marraskuussa mukaan, joka ostaa master-lisenssin. Opetat hänellä tämän kirjauksen, miten rahat siirretään, miten dokumentit laitetaan kuntoon. Ja sitten yhdessä soitatte hänen tutuille ja otatte 2 uutta. Ei mitään muuta. 2 uutta on otettu. Hän on saanut takaisin 200 dollaria niistä Smartpack-lisensseistä plus Masterpackin Fast Start-bonusta
muistaakseni $120 kummastakin. Eli yhteensä 240 plus 200, se on 440 plus pistepalkkiot, eli tasan 500 on saatu takaisin, jos olet ottanut kaksi henkeä sisään. Eli melkein omat. Vaan kaksi henkilöä. Seuraava kuukausi autatte niitä kahtaa, että ne ottaa ne kaksi. Eli autatte, soitatte, varmistatte, että työt on tehty, ettei jäisi tekemättä. Se ei ole hirveän paljon, mutta se on kuitenkin tehtävä. Eikä itse tarvitse ottaa ketään uutta, jos nyt ei halua. Mutta jos tekee esimerkin mukaan, että ei ota ja auttaa vaan niitä kahta, niin siinä olisi seuraavan kuukauden työt. Ja jos jokainen tekee vaan sen kaksi ja auttaa seuraavat kaksi kuukautta omia, niin 12 kuukauden päästä sun tulot on 250 000 dollaria kuukaudessa. Eli näin voimakas järjestelmä, näin hyvin palkitseva järjestelmä. Tietysti sen lisäksi tulee kaikki bonukset, muut palkkiot, mitä tästä tulee, mutta se on vaan se, jos laskee, että kaksi lisenssipakettia on myyty jokaisen henkilön toimesta. Mitäpäs tässä vielä sanoisi? Mä en ole koskaan nähnyt niin kuin helpompaa ohjelmaa eikä helpompaa ratkaisua, miten pystyy parantamaan omaa taloustilannetta. Ja juuri sen esimerkin mukaan, että jos kaksi on otettu, niin sä olet saanut melkein $500 takaisin. Se tarkoittaa, että omat olet saanut takaisin. Enää ei ole mitään riskiä tässä bisneksessä. Ja tätähän ei tarvitse tehdä 12 kuukautta, koska meillä maksetaan palkkioita viikoittain. Niin se kaksi henkilöä voi tehdä viikossa. Ottaa esimerkki, että tekee kaksi viikossa ja auttaa toisia tekemään kaksi viikossa. Niin ne samat numerot voi saavuttaa 12 kuukauden sijasta 4 kuukaudessa. Eli 3 kuukaudessa, eli 4 kertaa nopeammin. Ja se on myös todistettu, että näin pystytään tekemään, koska ensimmäinen, joka meillä pääsi presidenttitason, eli Sergei Afanasyev, pääsi presidentiksi 2,5 kuukaudessa. Eli tulot siinä oli joku 450 000 per viikko. Eli joo, se oli tehty vajaa 3 kuukautta siitä, kun hän lähti, eikä mitään mainoksia, mitään aurinkopaneeleja, mitään puhelimia, ei ollut yhtään mitään. Myytin vain lisenssipaketti. Ja sitä syystä myös pystyy näkemään että, ja ymmärtämään, miksi World on noussut top 100 listassa 28. paikalle, koska tämä järjestelmä vaan on niin palkitseva ja ne aiheet tai ne toimialat, millä toimitaan, on juuri sellaisia, mitä kiinnostaa kaikkia ihmisiä, eli ei tarvi myytää mitään mehuja eikä pille, eikä mitään tabletteja eikä muita juttuja, joita on erittäin niin kuin vaikea kaupata tavalliselle ihmiselle. Eli tämä olisi se konsepti, niin mitä tässä oikeasti ollaan tekemässä. Eli se on se, mistä maksetaan rahaa. Eli show me the money on niin kuin sanotaan yleensä verkostomaailmassa, niin tässä on se, mistä se raha tulee, juuri tämä sivu tässä presentationissa, eli world presentation, mikä löytyy myös teidän back officeista. Mutta tietysti ihmisiä kiinnostaa monet eri asiat, ja siitä syystä mahdollisuuksia on tässä paljon enemmän. Jokainen voi keskittyä juuri siihen, mikä niin kuin häntä kiinnostaa, ja se on ihan hyvä, ja ainahan myöhemmin sitten voi tutustua uusiin asioihin tai laajentaa niin kuin sitä toimialaa, millä tässä on mukana, mutta se perusasia on se, että sulla on se lisenssi, koska lisenssi mahdollistaa ne tulot ja joko se master-lisenssi, mikä maksaa 600, tai sitten vielä parempi, jos on se Power Master Pack, eli master-lisenssi plus aurinkopaneeli, koska silloin
Sulla on paneeli, on paneelin tulot ja sulla on myös nämä tulon lähteet aktivoitu, mitä aurinkopaneelin myynnistä tulee, eli ne pisteet saat sitten myös talteen. Okei, se oli se, mitä tänään ehkä oli sanottavana. Jos nyt on vielä jotain, mitä nyt pystyisi tässä vähän selittämään, niin tässä olen juuri sitä varten. Ja tosiaankin Fast Start Promotion jatkuu tiistai-aamuun asti, eli jos joku on harkitsemassa mukaan lähtöä, niin silloin ne palkkiot on korkeammat, se on järkevämpi hoitaa juuri sillä ajanjaksolla kaikki nämä asiat. Ja vielä muistutukseksi, että jos tässä on kuitenkin mukana sillä päämäärällä, että sitä bisnestä rakennetaan, niin pitää juuri ensimmäisten jäsenten, tai melkein jokaisen, mutta alusta alkaen miettiä, että kenet mihin jalkaan kirjataan. Koska tämä on binäärin järjestelmä, niin kuin tässä näkee, on vasen puoli ja oikea puoli, tai vasen jalka ja oikea jalka. Tai vieläkin tarkemmin sanottu, tässä jalat, tässä on kädet, koska me piirretään alhaalta ylös. Niin on erittäin tärkeää, että oikeat ihmiset olisivat samassa tiimissä. Eli kaikki, joka tuntee toinen toista, niin heitä pitää olla samassa tiimissä. Aina joku on ennen, joku on myöhemmin, se on ihan normaali. Jos jollekin kertoo, niin se on hänen päätös, kuinka nopeasti lähtee mukaan. Jos lähtee ennen, saa paremman paikan. Mutta on erittäin tärkeää, että naapurit tai hyvät kaverit, jotka on ennenkin tehnyt asioita keskenään, ei olisi vierekkäisissä tiimeissä. Koska sitten heistä tulee kilpailijoita ja se voi jopa perusteellisesti murskata heidän halua tehdä tässä mitään, koska ne näkee, että toinen kaveri tuntee samat ihmiset ja kaikki mitä tekee, niin on häneltä pois. Eli sitä syystä pitää katsoa, että tutut aina saman ryhmään. Ja jos vaikka jalat alussa kasvaakin epätasapainossa, koska sanotaan, että kaikki kaverit, jotka tuntee, menee siihen saman jalkaan, niin se on pakko tehdä, koska sitten se tiimi myös tekee töitä paremmin yhdessä. Mutta ihan alussa saat pystyä määrittämään tai määrämään, että kuka kumpaan jalkaan menee, koska ensimmäinen, joka kirjataan, menee aina sun pääjalkaan, eli siihen linjaan, mihin sponsori on sinut laittanut. Toinen menee automaattisesti sisäjalkaan. Kolmas jälleen automaattisesti siihen pääjalkaan, ja näin se rupeaa vaihtamaan paikkoja. Pääjalka, sisäjalka, pääjalka, sisäjalka, kunnes sä et ole. Kunnes ne ihmiset, ketä sä olet itse rekisteröinyt, ei ole ostanut kahta lisenssiä sun pääjalkaan ja yhtä lisenssiä sun sisäjalkaan. Vasta silloin, kun sulla on kaksi aktivoitua masterlisenssiä pääjalassa ja yksi sisäjalassa, vasta silloin sä pystyt itse määrittämään kumpaan jalkaansa seuraavan jäsenen rekisteröit. Sitä ennen automaatti laittaa ne vuorotellen, mutta sun pitää vaan katsoa, että kuka on sitten vuorossa, kun hän on kirjautumassa, että hän kuitenkin päätyisi sinne oikeaan jalkaan toisten kavereiden mukaan. Eli se on erittäin tärkeä asia. Sitä ei pysty koskaan enää muuttamaan, laittamaan toisinpäin. Ja monet organisaatiot on rakennettu alusta alkaen väärin, koska sitä asiaa ei ole joko älytty tai unohtettu tai mistä tahansa syystä sitä ei ole tehty niin kuin pitää. Yleensä meillä viikko loppuu, tai sanotaan näin, kellon mukaan se loppuu kello 12 Amerikan aikaan siellä itärannikossa, ja sitten pitäisi meillä olla aamulla kello 10. Eli se on se piste, mutta mä olen nähnyt yleensä, että meidän aikaan ne lyö lukkoon sen viikon siinä noin 12 ja 2 välissä. Eli silloin, kun sun pääsivulle tulee oranssina merkki, että closing, silloin tarkoittaa, että viikkoa suljetaan. Mutta siinä aikana, jos vielä on tehty osto, kun on closing, niin se menee vielä etelisen viikon tilille. Ja
tosiaankin, että jos joku on harkitsemassa ostoa, niin se on parempi tietysti ostaa pois maanantai-iltana. Että jos sattuu vaikka jotain hämminkiä maksun kanssa tai joku asia ei mene niin kuin pitää, niin nyt on aika vielä korjata se virhe. Mutta sitten viimeistään tiistai-aamuna 10 aikaan olisi järkevä ne ostot hoitaa, muuten tämä promootio voi loppua. Tosin viime aikoina sitä promootiota on jatkettu jo monta viikkoa, ja silloin tällöin ne voi jatkaa päivällä viikkoa, niin kuin esimerkiksi edellinen viikko, sitä jälleen pitänettiin päivällä, eli se loppu ei ollut tiistai-aamuna, vaan oli keskiviikkoaamuna, mutta sitä ei koskaan tietä etukäteen, silloin kun aika on mennyt ohi, silloin ne vasta ilmoittaa, että nyt on promootiota jatkettu, ja näin ollen sen varan ei koskaan pysty laskemaan, eikä sitä me tiedetä etukäteen. Joo, eli kyllä vielä ehtii mukaan, mutta tosiaan, jos joku on ostamassa, niin se on paljon järkevämpi ostaa nyt. Tietysti sponsorin näkökannalta se on näin, mutta jos joku on ostamassa lisäpaneelia itselleen, niin vielä enemmänkin on järkevämpi ostaa se nyt tällä viikolla, koska jos sä ostat sen oman toisen paikan nimestä tai omalta alapuolelta toisesta paikasta, niin kaikki nämä sponsoripalkkiot jää sulle. Se tarkoittaa sitä, että paneeli ei ole maksanut enää $1,200, vaan ehkä esimerkiksi vain $1,000. Näin ollen myös tämä aika, milloin tämä paneeli alkaa tuottaa voittoa, on jo 5 vuoden sijasta ehkä 4 vuotta, niin se on paljon lyhyempi aika. Ja jos myyt toisille, suosittelet eteenpäin, tienat niistä palkkioita, niin nekin voi periaatteessa niin kuin laskea siitä oman paneelin hinnasta pois. Ja vaikkapa esimerkki olisi hyvä se, että myyt sen verran paneeleja lisäksi, että oman paneelin hinnaksi tulee loppujen lopuksi 0. Niin sitten voisit sanoa niin kuin oikeasti, että sulla on ei vain ilmainen sähkö 80 vuodeksi, mutta että ilman sijoitusta ilmainen sähkö. Että ei täytynyt laittaa mitään rahaa siihen sisään. Ja näinkin se on mahdollista, että työllä pystyy ansaitsemaan myös tässä hyvin, ja näin se pitää ollakin. Mutta kiitän kaikkia, jotka oli mukana. Ja jos on kysymyksiä, niin tämä chatti, niin kuin aina, jää jälleen auki, ja voitte kirjoittaa tänne tai laittaa sähköpostia. Ja ei muuta kuin vaan tsemppiä ja sanaa vaan kiertämään. Mitä enemmän sana kiertää, niin sitä enemmän joku siihen tarttuu. Niin se on. Mutta kuulemiin ja tapaamme siinä seuraavalla viikolla.